Siis... Tää on niinku vihuvaaja. Siis nää nimet. Mitä täällä... No niin, nyt ne hyökkää sitten Drop Zonin. Tää oli niinku viimeinen... Mun mielestä viimeinen niinku peli, mitä voi pelata ilman, että tarvii miettiä sitä, että ollaan häkkäreitä, mutta... Nyt kaikki on taas normaali. Mä pelataan heittelee sen tekseen. Siis... Onks niillä niinku... Täh? Oli ihan legitti multiheet. Moi, Sope RTTP. Ja tota, tässä videossa mä haluan puhua siitä, että mitä tää kanava tulee pitämään sisällään. Eli mä en oo niinku aiemmin vielä sitä hirveemmin tota sanonut, tai oon sanonut, että tulee pitää muutakin kuin kodia, mutta niinku mä ajattelin, että tästä olisi varmaan ihan hyvä tehdä niinku erillinen video, et ei tuu sitten niinku yllätyksenä. Elikkä juttu on se, että tää kanava ei tule sisältään pelkästään kodia. Sen takia, koska mä pelaan yksinkertaisesti muitakin pelejä kuin kodia. Esimerkiksi tälle kanavalle tulee aivan varmasti niinku jossain vaiheessa tulee Destinystä videoita, Battlefieldistä videoita. Et esimerkiksi mä paljon Destinystä saattaa tulla ihan lähiaikana video. Sen takia, että mä haluan palata Destinyä pidemmän aikaa. Black Ops 3 on tulossa. Kyllä mä aion ostaa sen, mutta mä en aio tehdä siitä videoa ainakaan ensimmäisellä viikolla. Vain sen takia, että mä en jaksa sitä, että jokainen koditubettaja tekee videoa siitä. Oikeastaan varmaan suuri osa tubettajista, jotka niinku pelaa jotain, ne tekee Black Ops 3 videoa. Mä en jaksa sitä tehdä sitä sen takia, koska mä tiedän, että kun mä menen illalla kattoo YouTubeen muiden videoita, niin mä en jaksa sitä, että siellä joka vittu kohdassa on se, että vittu Black Ops 3, Black Ops 3. Mä haluan, että niinku, että tällä kanavalla on jotain perussettiä, just niin MP3 tai tällaisia vanhoja klassikoita, eikä sitä uutta paskaa, mitä annetaan niinku joka nurkasta siinä vaiheessa. Mut joo, elikkä toinen juttu on se, että tota livestreamaa alkaa tulemaan jossain vaiheessa. Ei oo välttämättä pelkkää kodia sekään, että mä epäilen, että tulee muitakin pelejä olemaan kuin pelkästään kodia, koska mä en pelkästään kodia jaksa hakata kuinka koska tää kodi käy vähän tylsäksi jossain vaiheessa, niinku kaikki muutkin pelit, jos niitä pelaa yksinkertaisesti. Kolmas juttu, tää on aika tärkeä mun mielestä, mikä mun pitää sanoa, että tota striimit tulee sisältämään aika paljon kiroilua. Omalla vastuulla katsotte. Sitten kannattaa itse miettiä, että haluatteko kuunnella kiroilua koko ajan vai ette. Sanotaan näin, että älkää, jos te katsotte striimejä ja näitä katkomaakin, mä kiroilun niissä paljon, mutta älkää ottako mitään vaikutteita niistä, että ei se kiroilu ole, se ei ole mitenkään hienoa. Mut joo, eiköhän tässä alkanut olemaan kaikki tältä erää. Tämä oli vaan tämmönen päivitys niin tähän kanavaan liittyen, että tulee sisältään muuten kuin tätä vitun Drop Zonea. Mutta tässä taisi olla kaikki tältä erää. Mä oon BRTTP ja nähdään huomisessa videossa. Moi!